No me jääpä hottuna. Tällaista ollaan. Pakkasta lähemmäs 30 taas. Varpaita palaita vartiossa oli. Mukava keli tämmönen rapsakka. Otetta telttaan pääsin lämmittelylle. Joo, onks tota lämsää näkyy? No mitäpä veikkaat, vittu se on ollut tässä monta tuntia, jossa ihan teillä tuntemattomilla se. Lämsää mitä helvettiä. No 2 tuntia taas täällä puskissa. Mä oon aivan varma, että ryssä on likellä. Vaikka kapteeni sanoi, että vihollistilanne ei ole niin kriittinen. 2 tuntia ollut tuolla huippu. Mä oon helpompi tulittaa tosta sitten, kun ryssä tuli, mä päästän ihan juurelle ja siitä sitten lasattelin. Hojen pataljon ei oo tässä tuhonnut. Ne ehkä lumessa ei näy luodin jälkeen, kun mä aina huon, että laukaus, laukaus. Räkäkin valuukka. Joo, eikä siinä... Mä oon yrittänyt tätä taistelutaktiikkaa, mutta tätä strategiaa yrittänyt ujuttaa tonne rykmenttiin. Ja pääsi kuntaan, mutta ei ne oikein niille. Mä oon nyt tässä yrittänyt sitä todistaa. Mä 3 tuntia tulee tökötin vai eihän tässä on yhtä skapparia näkynyt. Kaikki turhaa. Lämsi johtaa rovaa 6-5. Kuittiin.